Ja äänessä on jälleen siis asiantuntijalääkäri Upo Ellonsalo, ja mun tarkoitus olisi nyt teille pikkusen kertoa tästä rokotteiden käytön seuraamisesta ja siitä, että miksi me esimerkiksi seuraamme rokotteiden käyttöä entistä tarkemmin, ja tähän liittyviä asioita käydään sitten seuraavassa esityksessä läpi. Ja kuten tuossa Pertti tavallaan toi esillekin, meillä on kyse siis nyt valtion rahoilla, eli budjetista, budjetilla niin kuin rahoitetuilla rokotteista. Ja vaikka sitten esimerkiksi kansallisen rokotusohjelman rokotteiden osalta, niin rokote on sille kansalaiselle ilmainen silloin, kun hän kuuluu johonkin kansallisen rokotusohjelman rokotteen tiettyyn kohderyhmään, niin rokotteet eivät suinkaan ole ilmaisia. Ja tämä on semmoinen hirveän tärkeä asia ihan kaikilla siellä sosiaali- ja terveydenhuollon kentän tasoilla, että oli se sitten täältä THL:n puolelta liittyviin asioihin tai ihan sitten sinne jakeluketjun eri vaiheisiin tai sitten sinne ihan loppukäyttäjälle, eli siihen, joka sitten rokotteen kansalaiselle antaa, niin tavallaan siis se vastuu näistä valtion hankkimista rokotteista niin kuuluu ihan kaikille. Ja näinpä ollen, niin tämä kansallisen rokotusohjelman tuntemus on ihan se oikeasti se olennainen osa sitä omaa osaamista, ja se on ihan olennainen osa myös siellä sairaala-apteekissa ja lääkekeskuksissa. Ja mä puhun tästä tämmöisiä ihan itsestäänselviä asioita, mutta joskus nämäkin on vaan sanottava ääneen. Ja että se tosiaan se, että jos jotain muutoksia tapahtuu vaikka kansallisessa rokotusohjelmassa, niin nämä muutokset tulee sitten ottaa huomioon siinä omassa toiminnassa. Ja siellä lääkekeskuksissa ja sairaala-apteekissa se tietysti tarkoittaa sitä, että rokotteiden tilaamista suunnitellaan ja mietitään ja niiden eteenpäin jakelemista mietitään. Meillähän on siis keskitetty hankinta ja keskitetty jakelu sinne sairaala-apteekeihin ja lääkekeskuksiin asti, ja sillä saadaan mahdottoman hyvä skaalaetu. Me saadaan kohtuullisen edullisesti tietyllä tavalla toteutettua tätä kansallista rokotusohjelmaa, ja sitten kaikki tämä säästö voidaan toki tietysti sitten niin kuin menettää, tai ainakin se skaalaedulla hankittu niin kuin hyvä niin murenee siinä, jos sitten tavallaan toimintoja ei ole suunniteltu riittävän joko tehokkaasti tai sitten ei osata ottaa huomioon asioita. Ja joskus se on totta kai ehdottomasti se on haasteellista yllättävissä tilanteissa, niin sen oman toiminnan niin kuin justeeraaminen ei aina ole mitään helppoa. Ja näissä esityksissä sitten tulee esille muun muassa myöhemmin tuossa vielä sitten esimerkkejä tällaisista asioista, mikä me toivotaan täällä THL:ssä, että kiinnitetään siellä erityisesti huomiota. No sitten sen lisäksi, että tavallaan tuntee sen kansallisen rokotusohjelman, niin on erityisen tärkeää, että siellä myös tiedetään, että minkälaista kaikenlaista rokotustoimintaa siellä omalla alueella järjestetään. Ja tämäkään ei ole, me ymmärrämme aivan hyvin, että tämäkään ei aina ole helppoa, koska on isoja alueita. Meillä on sairaala-apteekkeja, jotka jakelee siis todella, todella laajalle alueelle ja hyvin monenlaisiin eri pisteisiin, toimipisteisiin niin kuin rokotteita, niin me ymmärrämme, että se tavallaan se, että ei aina ole ihan sitä niin kuin tietoa ihan sinne loppukäyttäjälle asti, että mihinkä kaikkialle ne rokotteet oikeastaan menee. Mutta tämä on oikeastaan yksi semmoinen niin kuin kehityksen kohde, mitä me niin kuin näkisimme, missä oltaisiin hirveän mielellään mukana yhdessä sairaala-apteekkien ja lääkekeskusten kanssa. Ja sitten ihan sieltä lähtien sieltä kuntatasolta, mentä sairaanhoitopiiritasolla ja niin kuin, tavallaan juuri sitä, että se tavallaan se kenttä, niin kun ymmärtää, minkälaisessa ympäristössä ollaan ja mitä toimijoita siellä on ja miten siellä miten minnekin, mistäkin ja mitäkin rokotteita tavallaan menee. Eli hirveän mielellään ollaan tässä mukana sitten teidän kanssa niin kun tässä työssä. Ja tämä muuntuva kenttä on nyt ihan niin kun tosi asia, että
Mä edelleen palaan tähän kansallisen rokotusohjelman toteuttamisen näkökulmasta ja käsittelen tätä asiaa niin kuin nyt nimenomaan siitä näkökulmasta, niin se kunta on vastuussa näistä kansallisen rokotusohjelman rokotusten toteuttamisesta, mutta totuus on, että yhä enemmän kansallisen rokotusohjelman rokotuksia toteutetaan myös muualla kuin niissä perinteisissä, että niitä toteutettaisiin terveyskeskuksissa, neuvoloissa, kouluterveydenhuollossa, opiskeluterveydenhuollossa, YTHS ja tällaisissa paikoissa. Esimerkiksi influenssarokotuksia annetaan siis sairaaloissa potilaille ja heidän lähipiirille ja on paljon tätä erilaisin tavoin toteutettua asumispalveluyksiköitä, joissa saatetaan toteuttaa yhtä lailla rokotusasioita. Ja sitten meillä on myös tullut mukaan tahoja, joissa ei aikaisemmin ole rokotusohjelmaa toteutettu. Esimerkiksi meneillään olevat nämä valinnanvapauskokeilut on sellaisia, jotka tuo uusia toimijoita mukaan tähän kuvioon. No sitten meillä on tietysti vielä tämä tartuntatautilain pykälä 8 ja sen vaikutukset, eli siinä meillä on semmoinen vähän erikoinen tilanne, että tavallaan tästä pykälä 48 rokotuksista esimerkiksi, niin vaikkapa työharjoitteluun menevien opiskelijoiden rokotuksista, siitä huolehtii opiskeluterveydenhuolto, eli se on siellä ihan siellä tavallaan niin kuin kunnan vastuulla olevaa asiaa, koska opiskeluterveydenhuolto on kunnan vastuulla oleva toiminto. Ja sitten taas meillä on kuitenkin tässä tartuntatautilain pykälässä niin merkittävänä niin kuin tahona totta kai työnantaja- ja työterveyshuollot. Ja sitten tavallaan meidän pitäisi nyt tämmöisessä erityisemmässä tilanteessa niin huolehtia siitä, että näidenkin rokotusten toteutuksessa noudatetaan yhteisiä pelisääntöjä. Ja tässä pykälä 48 niin on omat haasteensa, katsotaan sitten tuolta ehkä seuraavien esitysten aikana, niin pikkusen palataan muutamilla esimerkeillä tähän. Ja sitten tosiaan tämä tuleva sote-uudistus tulee muuntamaan tätä kenttää ja siinä me oikeastaan kaikilla näillä meidän tässä välivuosien seuraavien 3 vuoden aikana, niin kaikilla miten mä sanoisin, viestinnällämme ja tulevilla koulutustilaisuuksilla, niin tulemme menemään kohti tätä sote-uudistusta ja sitten siitä, että mitenkä ja missä esimerkiksi kansallista rokotusohjelmaa sitten tulevaisuudessa toteutetaan, että nämähän on tosi isoja asioita, mitkä on tulossa eteen. Ja tästä kansallisen rokotusohjelman kuuluvien rokotusten järjestämisessä, niin tosiaan toki tästähän määrätään siis ihan asetuksessa, eli määrätään siitä kansallisesta rokotusohjelmasta ja vastuu tästä kansallisen rokotusohjelman rokotuksista kuuluu sinne, käytännön järjestämisestä kuuluu kunnille. Ja meillä on tietysti ihan verkkosivulla, rokottaminen verkkosivulla, paljon tietoa itse kansallisesta rokotusohjelmasta. Ja kun me äsken mainittiin tuossa, että pitää tuntea se rokotusohjelma, niin siellähän on kokonainen osio siellä rokottaminen sivustolla tästä kansallisesta ohjelmasta. Ja siellä toki on aikuisten rokotusohjelma, lasten ja nuorten rokotusohjelma ja sitten tietysti myös nämä riskiryhmien rokotukset. Ja nämä on siellä verkkosivulta katsottavissa. Ja meillä on tämmöinen yksi erityinen tavallaan niin kuin viesti, jota me yritämme nyt kentälle kovasti toitottaa, on se, että kaikki nämä kansallisen rokotusohjelman rokotukset on kirjattava sellaiseen potilastietojärjestelmään, josta tämä tieto voidaan poimia valtakunnalliseen rokotusrekisteriin osana HILMO-tiedonkeruuta. Ja myöhemmin seuraavissa esityksissä niin ymmärrätte, miksi tämä on ihan keskeinen asia, mitä me haluamme siellä niin kuin edistää siellä kentällä. No nyt tämän kansallisen rokotusohjelman rokotusten toteuttamisessa niin kunta tai kuntayhtymä voi kyllä tehdä sopimuksen yksityisen tai muun tämmöisen palveluntarjoajan kanssa tästä rokotusten järjestämisestä ja niiden toteuttamisesta. Ja nämä on nyt niitä asioita, mitä me on sitten tarkennettu sinne meidän verkkosivuillemme, kun on ollut epätietoisuutta, että miten siellä niin kuin pitäisi oikeasti toimia. Me ohjaamme nykyään näin, että kunta tai kuntayhtymä niin täytyisi tehdä tällainen ihan erillinen sopimus, jossa on eriteltävä, että mitä kansallisen rokotusohjelman rokotuksia siellä se yksityinen palveluntarjoaja antaa ja miten sitten tätä kansallisen rokotusohjelman toteuttamiseen tarkoittelujen rokotteiden käyttöä seurataan. Ja luonnollisesti siis, että edellytys sille, että voi antaa jonkunlaisen tämmöisen niin kuin miten sanoisi, ulkoistaa omaa toimintaansa tai antaa jonkun muun tehtäväksi tätä, niin totta kai kaikki niin kuin rokotustoiminnan järjestämisen edellytykset pitää sitten olla tällä taholla kunnossa, joka tätä kansallista rokotusohjelmaa, jotain tiettyä esimerkiksi rokotuksia, sitten lähtee toteuttamaan. Ja tässä sitten tavallaan niin kuin, myös näillä sairaalapteekeillä ja lääkekeskuksilla on oma roolinsa.
sen kunnan on silloin huolehdittava, että näitä rokotteita käytetään rokotusohjelman mukaisten kohderyhmien rokottamiseen ja että nämä rokotukset tosiaan sitten kirjataan asianmukaisesti sellaisen potilastietojärjestelmään, josta se tieto kertyy rokotusrekisteriin. Ja kunnan kannattaa nimenomaan edellyttää sitten, että tämä yksityinen palveluntarjoaja liittyy ilmoitietopoimintaan, koska näin vältyttäisiin tämmöisten annettujen rokotusten tuplakirjaamiselta. Ja me tiedämme, että sit kaikki tämmöinen toiminta niin lisää myös sairaala-apteekkien ja lääkekeskusten kuluja. Ihan puhtaasti jo siitä, että tähän rokotteiden jakeluun ja kaikenlaisiin valvontavelvoitteisiin niin kuluu enemmän resursseja ja aikaa. Ja niin on erittäin hyvä, että siellä niin kuin näistä kuluista sovitaan paikallisesti. Ja tässä nyt oikeastaan sit on käyty seuraavassa diassa läpi sitä, että mitä sitten tavallaan sen lääkekeskuksen ja sairaala-apteekin näkökulmasta, niin kun teillä on sitä vastuuta siellä rokotteiden jakeluun, kuljettamiseen, vastaanottamiseen ja säilyttämiseen ja hävittämiseen liittyen ja nimenomaan siitä, että te vastaisitte siitä paikallistason ohjeistuksesta. Ja myös siitä valvonnasta, että tavallaan, että jos tulee uusi toimija mukaan, jonka kanssa niin kuin kunta on ajatellut, että okei, että nämä voisivat toteuttaa meillä tätä ja tätä rokotuksia, niin silloin tavallaan sitten, kun on hyvin pelisäännöt tehty selväksi, niin sitten sieltä tavallaan niin kuin ennen kuin rokotteita voisi toimittaa, niin pitää olla varma, että siellä on sitten tavallaan niin kuin myös tämä rokotteiden käsittelyasiat kunnossa, alkaen sitten juuri tästä säilyttämisestä, jääkaappiasioista ja siitä, että se henkilökunta on siellä niin kuin ajantasaisin tiedon ja taidoin niin kuin varustettu. Ja sitten me ollaan näissä meidän tarkennetuissa niin kuin tavallaan sanottu jo aikaisemminkin tämä, että jos ajatellaan näin, että meillä on yleensähän kansallista rokotusohjelmaa toteutetaan siellä terveyskeskuksessa ja muualla ja siellä on ne normaalit tilaajat, mutta jos tilaajana onkin yhtäkkiä yksityinen palveluntarjoaja, niin rokotteita ei saisi toimittaa sieltä sairaala-apteekista tai lääkekeskuksesta, ellei ole sitten varmistettu siitä, että siitä on oikeasti niin kuin sovittu tästä rokotustoiminnasta sen kunnan tai kuntayhtymän kanssa. Ja me tiedämme, että tämä on aina helppo laittaa sinne verkkosivulle tämmöisiä ohjeita ja meidän on pakko tehdä tällaiset ohjeet sinne, koska raamit täytyy olla. Mutta me ymmärrämme tasan tarkkaan sen, että siellä on vaikeuksia silloin, kun esimerkiksi on vaikka kuntayhtymästä kyse tai sellaisesta toimijasta, joka on yksityinen taho, jolla on toimintaa monen eri kunnan alueella. Niin tavallaan se, että mitä ja kenen kanssa sovitaan, me ymmärretään, että siitä tulee hankaluuksia. Mutta jos mitään ei edellytetä, niin koskaan me emme saa näitä tilanteita niin kuin sitten menemään siihen suuntaan, mihinkä tätä olisi nyt hyvä ohjata, miten sanoisi, isoa laivaa niin sanotusti. Ja näiden niin kuin edellä mainittujen ohjeiden mukaisesti tulisi toimia myös silloin, kun järjestetään näitä tartuntatautilain pykälän 48 mukaisia henkilökunnan rokotuksia. Ja tästä minä nyt otan esimerkiksi nyt periaatteessa vaan nyt influenssarokotukset, joita annetaan tosi paljon myös sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstölle. Ja sitten, että nimenomaan nämä rokotukset, niin perusperiaatteenahan on se, että sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstön rokotuksista niin kuin kansallisen rokotusohjelmarokana niin vastaa kunta. Mutta sitten on paljon esimerkiksi sairaaloita, jotka rokottavat omaa henkilökuntaa, taas järjestävät omaa tämmöistä influenssarokotus, jotta henkilökunta saisi rokotuksen mahdollisimman niin kuin helposti, niin omalla tavallansa niitä, ja sitten näitä rokotuksia toteutetaan myös työterveyshuollossa. Niin juuri tällaisissa ympyröissä niin tulisi olla kuitenkin niin kuin sovittuna ne pelisäännöt, että jos ajatellaan vaikkapa niitä työterveyshuoltoja, niin aika usein jopa siis nykyiset julkisen työnantajan niin kuin työterveyshuollot, ne on yksityistetty ja ne joko ostetaan palvelut yksityisillä tai sitten on esimerkiksi kuntayhtymien liikelaitoksia ja ne ovat ihan nykyään yksityisiin tahoihin verrattavia tahoja. Mutta kunhan pelisäännöistä sovitaan, niin sitten tietyllä edellytyksillä niin voidaan toimia. Ja tässä niin kuin miten sanoisin tässä kuviossa, niin sairaala-apteekilla ja lääkekeskuksilla on semmoinen minun mielestäni oikein hyvä ja tärkeä rooli, että toimii niin kuin tämmöisenä, niin kuin, miten sanoisin, tiedon kuljettajana ja tiedon eteenpäin viestijänä juuri näistä, että millä edellytyksillä milloinkin saisi vaikkapa käyttää sitten valtion budjetilla hankittuja rokotteita ja mitä siellä pitäisi pistää reilaan. Mutta ymmärrämme hyvin, että on aina vaikea löytää, että kenen nyt pitäisi sopia ja mistä ja kenen kanssa. Mutta sitä kohti kuitenkin oltaisiin menossa, että asioista aina sovitaan ja sitten toteutellaan niiden sovittujen raamien mukaisesti niitä.
No, mä vilautan tässä vielä sitten tämän pienen diasarjan lopuksi tätä rokotusohjelman ulkopuolisia rokotusasioita. Eli sen lisäksi, että siellä toteutellaan siellä kentällä näitä kansallisia rokotusohjelman rokotuksia, sitten siellä toteutellaan pykälän 48 rokotuksia ja sitten siellä toki toteutellaan ihan kaikkia muitakin rokotuksia, vaikkapa matkailijarokotuksia ja yksityissektorilla tietynlaisia asioita ja työterveyshuollossa sitten työterveyshuollon velvoitteisiin liittyviä rokotuksia, niin meillä on siis myös tämmöisiä rokotusohjelman ulkopuolisia rokotuksia, joissa niin kun rokotusta kyllä saatetaan niin kun suositella jollekin tietylle riskiryhmälle, mutta se rokotus ei esimerkiksi niin kun kuulu tälle riskiryhmälle osaksi kansallista ohjelmaa maksutta saatavana. Ja tämmöisissä tilanteissa niin se hoitava yksikön tai kunnan tulisi tarjota rokotettavalle hänen tarvitsemansa rokotteet. Ja näissä tilanteissa aina ensisijaisesti pitäisi mielellään olla niin, että se rokotus katsotaan kuuluvan potilaan sairauden hyvään hoitoon. Ja silloin niin kuin se tavallaan se kustantajataho on esimerkiksi juuri joko se terveyskeskus tai sitten se sairaalan puolella poliklinikka ja näin poispäin. Nyt näitä rokotuksia ei saisi sekoittaa näihin rokotusohjelman rokotuksiin, ja näihin rokotuksiin ei siis tule käyttää rokotusohjelman rokotteita. Ja näiden rokotusten kanssa myös siellä niin kuin tavallaan siellä sairaanhoitajien lääkekeskuksessa, niin me toivotaan, että ollaan niin kuin kärppänä, että mietitään aina, että kun joku tilaa jonnekin vaikka sairaalan poliklinikalle rokotteita, ja sitten jos se tuntuu vähänkään sellaiselta, että hetkinen, mitä siellä rokotuksia oikein niin kuin toteutellaan, niin sitten oikeasti tsekataan sitä asiaa. Eli olette siellä värikädessä, ja kyllä meiltä viivirokotelähettämöstä varsin usein on yhteydessä sitten sairaalapteekki tai lääkekeskuksen, kun tilaus tulee meille asti ja herää semmoinen miete, että mitäs nyt tässä oikeastaan toteutetaan näillä rokotuksilla ja penäilee sitä teiltä. Eli tällaisissa tilanteissahan me nyt teemmekin sitten teidän kanssa sitä yhteistyötä nimenomaan, mutta toivomme, että yhä enemmänvissä määrin niin sairaala-apteekit ja lääkekeskukset niin voisivat ottaa tässä semmoista roolia tietynlaisena, miten sanoisin, portinvartijana, ja me ymmärrämme jälleen kerran tässä erinomaisesti ne haasteet, mitä teillä on, koska yhden sairaala-apteekin alueella voi olla todella paljon monenlaisia erilaisia toimijoita, niin miten sieltä virrasta sitten erottaa sen, että mikä on kansallisen rokotusohjelman mukaista rokotusta ja milloin pitäisi sitten käyttää muuta ja maksajataho on niin kuin ihan muu silloin. Mutta näissä tosiaan niin nämä on sellaisia asioita, joihin toivomme siellä kiinnitettävän huomiota. Ja ihan perusperiaatehan oli siis se, että kansallista rokotusohjelmaa varten hankittuja rokotteita saa käyttää vain niihin kansallisen rokotusohjelman kohderyhmien mukaisiin rokotuksiin. Ja sitten tietyissä tilanteissa tästä voidaan poiketa, jos joku rokotuksella ehkäistävä tauti uhkaa aiheuttaa tartuntatautiepidemian. Voisi olla vaikka hepatiitti A-rokotusten käyttö tietynlaisessa tilanteessa. Tällöin kuitenkin on aina se steppi ollut siellä välissä, että THL on arvioinut tilanteen ja antaa sitten toimintaohjeita ja antaa ohjeet siitä, että milloin saa käyttää sitä kansallisen rokotusohjelman rokotteita. Näin.